historiaa uutisten lukemisessa tästä paikasta, mutta alkaa se jo olla aikakin siirtyä vähän freesimpään ympäristöön. Se, mikä emme siinä uudestuudessa, johon kohta menemme, Pete vilauttaa, on silloin ei näy enää niin kuin live-ihmisiä, vaan siellä on kaikki näyttöjä. Se on ihan totta. Mennään kohta katsomaan, miltä siellä näyttää. No mennään, johdassa. Se on valmista, lähdetään tuonne. Mennään katsomaan, hyvä. Ja näin me poistumme tästä vanhasta studiosta, seuraamme kaapelia, joka johdattaa tänne uuteen studioon. Pete varoo portaita. Näin me astumme uuteen maailmaan. Ja täällä kauhean dynaamista väkeä. Yksi makaa siellä. Pekka nousee ylös. Näytä ryhdikkäältä. Tää on nyt sun valtakuntas alkaen tiistaista, kun sinun... Itsellä on ensimmäinen aamuvuoro tiistaina, jolla pääsee lukemaan täältä, mutta studio tulee käyttöön huomenna lauantaina. Mennäänpäs. Näytä sun työpisteesi. Tuleva työpisteesi, Antti. Nouse ylös, Pekka. Se näyttää ryhdikkäämmältä. Tässä on paikka, mistä jatkossa tehdään MTV-uutiset. Pöytä on pienempi, studio on isompi, paljon ilmaa ympärillä ja pääsee kävelemään ja saa seisoa, ääni kulkee paremmin. Mahtavaa. Keke eilen sanoi hirveän hyvin, kun tehtiin tässä. Se katsoi tätä pöytää ja sanoi, että tämä on pienempi. Mutta sitten se keksi sloganin, pienempi pöytä, suurempi uutispalvelu vai jotenkin. Se on just näin, kuulostaa hyvältä. No tämä näyttää lähellä, että on kirkkaat valot, näytät hyvältä. Joo, kiitos. Tarpeeksi meikkiä naamassa, niin ei huomaa, että on herännyt keskellä yötä. Sitten mennään, jatka sinä siinä kuivaharjoittele esiintymistä. Me mennään tänne luojohtaja Johannes. Tämä on niinku tavallaan sinun lapsesi, voiko näin sanoa? No siis onhan mä ollut tätä tässä niinku osittain niinku tekemässä, mutta että kyllähän tämä on aina semmoinen niinku useiden huippuammattilaisten yhteistyön tulos. Sä oot nyt hehkuttanut muun muassa tätä screeniä, joka lähtee tuolta kiertää. Joo. Onko missään muualla näin hienoa screeniä? No. Sä yrität jotenkin johdatella, että... ei ole. Ei kun siis oikeasti siis mä ymmärrän, että tämähän on tietysti tavallaan semmoista niinku karkkipaperia osittain, tää kaikki nämä screenit ja muuta, mutta sitä mitä mä haluaisin niinku paittaa, niinku, kaikki tämä suunnitteluhan on lähtenyt niinku siitä, että meidän mielestä niinku televisio-uutisten rooli tässä niinku nykyisessä uutisvirrassa on niinku muuttunut sillä tavalla, että meidän pitää niinku nykyään pystyä sen uutispäivän aikana jo syventämään uutisia ja